Lääkärihän oli sitä mieltä, että sun olisi parempi käydä nyt siellä tarkastuksessa. Poliisi! Pysähdy! Hätä. Me soitetaan jonnekin muualle kuin tänne. Äiti on aina hyvä. Mitä täällä tapahtuu? Ja on siellä heitä. Mä oon varoista sotkeutua. Mennään, katsotaanko tää liittyykö toi auto tuohon? Kyllä, siltä se näyttäis äkkiseltä. Ainakin siellä parveilee paljon väkeä ympärillä. Meidän partioidessa huomasimme, että Finnhemsin helikopteri oli laskeutunut siihen läheiselle pysäköintialueelle. Ja ajoimme siihen kysymään, että onko siellä poliisille mitään käyttöä. Moro. Mitä täällä on tapahtunut? Joo, täällä oli setakäyttö. Tää on nyt lääkitty hereille, mutta ei tuotti lähteä johdattuna. Tässä selvisi, että tässä oli kyseessä tämmönen niin sanottu, löytyi tämmönen yliannostettu kaveri, joka tuli pelastushelikopterilla, ja hän on siellä ambulanssilla, joka sanoo, että ei se halua ottaa hoitoa vastaan eikä lähde suosiolla. Poro, saitteko te sen? Hänen kanssaan mitään, hän ei meidän mukaan suostu lähteä. Onko se siellä? Okei. Moro! Okei. Okay. Nyt on normiolo. Lääkärit olisi ollut sitä mieltä, että sun olisi parempi käydä siellä tarkastuksessa. Mitä mieltä te olette? Sitä mieltä me oltiin. Niin nyt. Jos sä meet uudestaan, niin sä voi. Mies ei ehkä ollut ihan ymmärtänyt sitä oman tilansa vakavuutta. Tässä on pian tämmönen riski, että hän menee uudestaan tiedottomaan tilaan, jos vaikka hänellä on vastalääkkeet, niin silti me päästettiin hänet menemään. Ja sä pidät hänestä huolta. Joo, siis mä otan heti olla, jos on paljon kramppeja. Niin. Mies oli edelleen sitä mieltä, että hän ei tarvitse hoitoa. Ja nainen lupas seurata hänen vointiaan. Naiselle vielä terotettiin, että tärkeää tästä soittaa uudestaan, jos mies menee uudestaan tiedottomaan tilaan. Poliisi! Tässä on poliisi! Liikkumatta! Ja soitetaan jonnekin muualle kuin tänne. Äiti on aina hyvä. Joo, me liitytään myös tälle tehtävälle, mennään. Oliko se aarmi? Oli. Tytär ilmoitti, että joku yrittää murtautua väkisin hänen asuntoon, ja ilmoittaja oli se, joka... Täytyy laittaa äidille sen viesti, joka oli toisaalla, ja sitten äiti ilmoitti hätäkeskukseen. Tässä saattaa olla kyseessä tämmönen asuntomurto niin sanotusti. Että me lähdettiin toinen partio, tai äiti tulla mukaan, ja toinen partio sai yhteyden tähän tyttöön. Ja prosessio tekijä kautta tekijät poistuu paikalta, niin meillä on poliisikoira myös mukana tämmöisille tehtäville. Joo, elikkä kuitti. Tuo tyttö on vähän hysteen peloissaan tuolla, ja me lähdetään nyt Renen kanssa sinne katsomaan, että onko siellä oikeasti murtauduttu asuntoa vai yritetty murtautua. Koiraksi haukkuu. Meidän saapuessa kohteeseen tämä toinen partio oli juurikin jo paikalla ja puhutti tätä asunnossa asuva tyttöä. Tapahtuma oli mennyt oli silloin, hyvin pelästynyt ja järkyttynyt tilanteesta ja oli herännyt johonkin ja kolahdukseen ja sitten heidän koiralle oli ruvennut haukkuun. Ja johonkin tästä syystä terassin oli läpi ja koira on ruvennut haukkuun. Tänne joku väkisin yrittää
Pojat siellä on ollut terassin ovesta poika. Tulla sisään. Pääkaupunkiseudulla tapahtuu paljon asuntomurtoja niin ikään, että senkin takia tämä olisi voinut olla ihan oikea murto. Poliisikoira Saulikin vielä etti jälkeä, mutta jossain vaiheessa tuli jälkeä ja sitten se vaan hävisi se jälki. Ja sitten vielä tuli uudestaan sama jälki ja sitten se taas hävisi. Vähän sen sekä että. Hyvä. Täällä. Ei mitään. Ei mitään. Vakavampaa. Ei. Joo. Elikkä soitetaan monekin, kun äiti soittaa aina jonnekin, niin en minä nyt oikeastaan tiedä, mitä tässä oikein tapahtuu. Äiti on aina hyvä. Joo, on äiti hyvä ja isäkin on vielä hyvä, paitsi minun oikea isä ei ollut. Poika joukko pahoinpidellyt, hakannut ja potkinut maassa makaavaa. Lähdetään sinne tehtävälle. Pahoinpidelty tehtävä. Hätäkeskus antoi meille tehtäväksi mennä erään liikuntapuiston pysäköintialueelle, jos useampi nuori pahoinpitelisi yhtä nuorta. Tämä oli tuttu kohde, jossa jo aiemmin vuoron aikana käytiin katsomassa, miten nuoriso kokoontuu. Mä hei soitin äsken hätäkeskuksen näiden kavereiden puolesta. Olin kulkemassa ohi ja tässä oli nyt käynyt ilmeisesti vähän huonosti. Joo. Mitä on tapahtunut? Niin siinä tuli vanha luokkalainen ja siinä tuli jotain muita ja sinne yhtäkkiä alkoi vittuilla meidän frendille. Tässä paikalla oli sivullinen ilmoittajamies, joka oli myös soittanut hätäkeskukseen. Sitten oli kolme nuorta miestä, jotka kertoivat, että heidän kaveriaan oli pahoinpidelty. Ja nyt he ei tiennyt, missä tämä kaveri on. Se alkoi tönimään yhtä kolme kaveri. Sitten varmaan joku semmoinen vedätys ja sitten sieltä tuli vielä isompi kokoinen kaveri. Sitten se oli silleen, että hakataanko toi jätkä ja sitten ne kävi tämän päälle. Näistä kolmesta pojasta niin yhtä oli myös pahoinpidelty. Hänellä oli vähän huulet verellä. Onko sulla vammoja? Ei, mun kuitenkin pitää käsiä pään päällä. Mutta ne löi tänne ja sitten mun huppari revittiin. Huppari revittiin. Ja sitten tuolta vietiin se puhelin. Eli mä ymmärsin, että tämän kaverin puhelin oli takataskussa. Se oli viety siihen jossain. Se on kadonnut. Kun se on ollut oikein maahan silloin kasiin, niin... Joo. Ja tämän kaverin mopo on kuulemma siellä parkkipaikalla. Ja sinne ei nyt olisi niinku järkeä mennä hakemaan sitä, koska siellä on niinku jotain aggressiivista käyttäytymää. Joo, okei. Okay. Joo, me tullaan sun kanssa settimään se mopo. Tää poika halusi, että... Tää nuori mies, että lähdetään turvaamaan sitä, kun se mopo on sen siellä tapahtumapaikalla. Ja me lähdetään nyt sinne sitten lähdetään turvaamaan tätä juttua. Matkalla parkkipaikalle sairasauto ajoi meitä vastaan. Mutta tuossa ylhäällä on pari nuorta, niin toisella huuli vähän punainen. Tuossa noin. Mistä tulit? Joo. Joo, me käydään katsomaan. Tuo saa varmaan sanoa missä on pyöritty, jos on pyöritty maassa. Siinä kun katsoin sitä lampua, niin taskulampulla niin puhelinta ei näkynyt ja mopo oli vielä paikalla ja hän pääsi jatkamaan mopolla. Toi oli sen mopo. Joo. Se lähti silloin. Siinä samalla kohtasimme tämän kaverin, joka oli ollut kateissa. Joo, siis se kenestä mä soitin. On tossa, kävelemässä nyt tänne päin. Kenes sä soitit? Joo, et kenes tilattiin kanssa, et se ambulanssi. Aha. Hän on niinku tässä. Hän voi mennä ton ambulanssin luoksen myös ehkä, niin... Joo, otti niinku taskiin ja heitti vaan. Ja sit alkoi potki, alkoi huutaa, että... Alkoi huutaa toisella, että tapataan toi ja jotain. Eikä asiasta laaditaan pahoinpitelyilmoitus. Ja tutkija on sitten teihin yhteydessä ja... Siinä voi mennä nyt jonkin aikaa. Olkaa vaan varuillaan ja huoleti. Siinä kuvattiin näiden kahden pojan vammat ja kaikilta kerättiin sitten henkilötiedot ylös. Kaksi oli todistajan ominaisuudessa ja nämä kaksi oli sitten asianomistajia. No sitten, kun tuutte kuulusteluun, kerrotte sen nimen. Mm. Ja sitten sen verran, että Facebookistahan niitä löytyy tai jostain muusta vastaavista sosiaalista medioista. Sitten hänen kavereitaan. Sieltä voi katsoa niitä naamakuvia. Mutta näillä mennään.
Hyvä, no niin, moro. Ja annettiin heille myös vähän kotiläksyä, että muistis siitä omasta kaveripiiristä ja yrittäisivät selvittää, että ketä nämä kaverit olisi ollut ja näin asia olisi helpommin selvitettävissä. Siinähän... No, me lähdettiin kirjaamaan tästä nyt rikosilmoitusta tästä tapauksesta ja tekijät jäi vielä kateisiin, mutta eiköhän heidätkin saada tässä lähipäivinä kiinni. Oho, ja toinen tehtävä heti. Elikkä naisihminen ilmoittanut, että heidän aikuinen poika olisi tullut heitä häiritsemään. Eikä ole sinne mitään asiaa päihteiden käytönsä takia. Ja hän on koko ajan uhkaillut, että mä tuun sinne ja teen jotain. Elikkä me lähdetään nyt sinne tehtävälle tavoittelemaan tämmöstä poitsua. Tällainen tehtävä on ihan haasteellinen. Paljon metsää ja pusikkoa ympärillä. Ja ei ole tietoa, missä se kaveri tällä hetkellä on. Minkälaiset valmiudet hänellä on toteuttaa näitä uhkauksia. Lisätietoa tuli, että hän on jossain metikössä väijössä. Ja lähdetäänpäs sinne taas pistetäs otsalampu päälle. Toinen partio on etsimässä tätä poitsua. Me lähdetään nyt. He kertoo, että tämä on tämmöinen pidempiaikainen ongelma jo ollut tämä poika silloin, kun käyttää päihteitä, niin mopo karkaa käsistä. Ja... Me vähän lähdettiin Saulin kanssa etsimään tätä epäiltyä ja häntä ei meinannut löytyä mistään, niin sitten jatkoimme kuitenkin etsimistä ja sitten löytyi jälki ja sitten se jostain syystä hävisi. Lähdetäänpä sitä sitten etsimään. Sauli, tänne! Ei näy, täällä on ainakin kaaduttu, mutta on vähän näistä päästy näköjään ylös. No ei näy, hei, tää on se sama paikka, missä titti sitä ex-miestä, muistatko Rene? Linkki kuvauksessa. Ja nyt poika ilmoittaa, että hän on jalan päässyt pari kilometriä jonkin koulun pihaa. Soittelis koko ajan tonne. Soittelis tonne äidillensä. Juu, ei. Kun tästä koulun ympäristöstä ei poikaa löytynyt, niin päätimme sitten ajaa takaisin sinne alkuperäiselle kohteelle. Ja nyt tuli ilmoitus lisätietoa tätä äidiltä, että hän olisi... Poika on tulossa sinne ja silloin mukanaan katana. Mikä on katana? Japanilainen samurai-miekka. Päätettiin alkautua heti tämän Saulin kanssa etsimään tätä poikaa. Siinä jalkautumisen jälkeen Sauli reagoikin kohtuun nopeasti tiettyyn suuntaan. Ja hetken kun siinä kuulosteltiin, että joku siellä kovaa ääneen juttelee. Se voisi hyvinkin olla. Seiskalla on todennäköisesti näköhavainto. Poliisi, tässä on poliisi! Ei kuvattaa! Pysähdy! Tää käden näkyvillä! Hyvä! Niin, nouse ylös. Mitä vittua nyt? Nouse ylös! Niin, voitteko antaa mun olla vittua? Joo, nouse ylös. Mä oon tehnyt vittua. Häh? Mitä mä oon tehnyt? Häiritset ihmisten kotirauhaa rimputtelemalla koko ajan. Ei vaan soitin vittu monta kertaa vittua. Niin, nimenomaan. Tarvii mitään oikeesti vittu väkivaltaa vittua. Ei väkivaltaa. Missä olis katana? Löytyy sellainen, mutta ei se nyt vittu ei taskussa, taskussa ole. Nyt loppuu tältä yöltä se häiriköinti. Osaako käyttäytyä? Heitettekö vai pitääkö laittaa raudat? Heitettekö mut suoraan vittu putkaa vai? Se on varteutettava vaihtoehto. Kiinnioton jälkeen niin tämä toinen partio otti pojan kyytiinsä ja lähti kuljettaa häntä poliisiasemalle. Ja minä kävin sitä kertomassa vanhemmille. Että poika ei enää nyt soittele tämän yön aikana. Tähän asti on ollut just näin, että
sillä ei ole muuta paikkaa ollut. Se on saanut siellä vähän niin kuin syötävää ja kattoo pään päälle. Mutta 4. kerta vuoden aikana, kun tämä toistuu, rupeaa olemaan niin kuin mitta täynnä. Ei. Niin sanoo, että selvinpäin on todella nöyrä. Nöyrä poika. Kantaako sulla yhtään jalat? Ei. Tapon yritys vaikka. Me ollaan menossa toisen partion kanssa puukotustehtävälle. Sä huomaa, niin mä yritän lihottaa sua tällais ohimen.